Moikka taas, täällä pelailee Mikael Back, joka aloitti just äsken pelaan Minecraftia. Tiatsikalla se oli vähän vaikea aluksi opetella, miten tässä tehdään, mutta nyt mä oon herran saanut jo rautaa tuolta mainattua, ja mulla on rautamiekka tässä, ja sit mulla on rautakypärä, ei kun... Tosta näkyy rautakypärä. Ja sitten mulla on kaiken näköistä muutakin kivaa. Mä just tapoin tuossa mustekaloja, niin tässä mulla mustepussi. Mä en tiedä, mitä sillä voi tehdä. Jotain mä teen sinne. Mutta että nyt pitäisi päästä täältä poiskin. Mulla on tässä tämmönen roskakatos. Tossa on mun sänky. Kaksi uunia. Vähän kaiken näköistä. Oho, mä en halua tippua tonne enää. Mulla ei pitäisi olla täällä kirveitä, joten... Tästä monimutkaisella tavalla... Täältä... Siihen tarvittikin noin vähän noita käppejä. Ei ainakaan yö tulossa, hyvä. Voi mennä tappaan pari lehmää. Missä on lehmä? Missä on lehmä? Miksi kaikkelle ilmestyy noita ärsyttäviä mustekaloja? Taas mustepussi. Odottakaas pikku hetki. Sori, toi pikku keskeytys. Niin. Nyt mennään tonne. Nouse sänkystä, en nouse. Tuossa näkyy mun käsi. Pitäisikö toisaalta? Nyt on parempi, näkyy paremmin. Troll face. Yeah.
No niin, vielä tosta vähän puuta. 30 puuta meilläkin. Se riittää meille. Hirveä laki. Mä en saa enää käyttää tätä. Mulla onkin ihan hirveä nälkä edelleen. Mä ajattelin vuorostaan vähän tehdä niinku tyyliin jotain tällaista rakennelmaa. Tuolla on tullut kaikusäpilingi. Jäikin vielä puuta. Multa tonne. No niin, se voisi olla tässä nyt vaikka tää video. Kaikki mulla täältä. Vielä, jos tää tuli stäkki, täältä ei tule stäkkiä ihan. Tää tulee 62. Joo. Mä voisin rakentaa dirttimajan seuraavassa videossa. Joo, mutta moikka!